Mä se kävely tekee, vaikka ei paljon kärsiskään. Ja mä yrittän. Mä pitän neuropatia jalkapohjiin. Ja varpaisiin. Mikäs lintu siellä tuitsannu? Parvi lentää. No niin, katsotaanpas nyt tämä päivän valossa, kun vielä vähän päivän valoa on tässä. Tuvin tulla lavalla äsken ja aukastaan ovet tuosta ensin. Ensin aukastaan ovet. Joo, elikkä tuoltahan mietit saakkaan helposti nosaamis. Eli täällä on tavara. Yksi tavaratila. Sitten tossa on jotain juttuja. Sitten jos tätä raotettaisiin, niin tässä on myös, mutta minä nyt en sitä raota. Siellä on jotakin juttuja. Samaten tämähän nousee sitten tästä ylös myöskin. Tuo juttu. Eli jos kävisi vaikka niin, että nämä ovet talvella jäätys, niin siinä tapauksessa sitten pitäisi päästä tonne, niin pääsee jollain tavalla tuolta. Sitten mennään sisälle. Kukko siellä huutaa? Elikkä mennään sisälle. Tää on nyt tosiaan aika täyteen ahettu homma. Siinä on Ailan makuupussi. Meidän makaarit on siellä ja petipaikka, tyynyt vähän tuon alla, että eivät niin ota kosteutta. Siellä on Ailan paikka. Vesikuppi on siellä valmiina. No, äläpä sinä tule sieltä. Yhdelläkään hanka. Siinä on semmonen. Joo, tosiaankin siinä on sitten petihomma yhdelle. Ja sitten näistä penkeistä, kun tuota ottaa eteenpäin, saapi toisen petipaikan. Tähän. Täällä nyt on niin paljon tätä tavaraa, että vähän on näin. Tuossa mulla on jotain tuossa kahvivehkeitä tuossa kassissa. Ja sitten on vessa. Kylmälaukku. Ja tosiaankin aurinkopaneeli on katolla ja lämmiti on sitten tuolla. Joo. Siinä on sitten, nyt on tämän verran penkkejä. Tätähän saapii vielä lisää penkkejä. Tällä hetkellähän tää on 9 paikkainen. Mutta luultavasti ei pistetä kaikkia penkkejä sitten. Että tuohan lähtee tuo koko helahoito tuosta aika helposti sitten poiskin. Helposti lähtee sitten poiskin siitä kyllä. Joo, tuo pitää tuo laatikko ottaa tuosta. Mun hanskat saisi jäädä tänne. Siinä on ihan viimeisiä tavaroita, mitä kuljetin. No tuota penkkiä minä nyt en tiedä vielä, että vaihdetaanko myös se vai ei. Se nyt riippuu minkälainen tuo istuu tuo penkki tuolla. Pitäisikin käydä se koe istumassa. Heitän tuon. Joo, mutta tämmönenhän tää nyt sitten on. Ja jos nyt tänne vielä kurkataan, niin
tänne jos vielä kurkataan. Pannaanpas näitä tuonne sivulle. Noita. Ja näitä. Niin täällä sitten tosiaankin on vaatteita. Vaihtovaatteita ja semmosia. No, menkipäs nyt sinne. Yhdellä käällä vähän hankala tehdä mitään. Tämmösen pätkän. Pätkä ihmisen on hankala tehdä yhdellä käällä mitään täällä. Joo, ja sitten tosiaan täällä sitten tämän alaosassa tuolla on se laatikosto, mutta se nyt vaatii sen, että jos sitä käytetään, niin tuo vessa pitää tuosta irrottaa. Se ei ole kuin liinalla siinä kiinni. Joo, ja kaikki nuo penkialuset on kyllä hyödynnetty. Niissä on tavaraa sitten alla. No, tuolla on kauppakassit lähinnä vaan. Joo, tämmönen mukava tästä nyt sitten tuli. Jäähdyttimen laitoin jo pois, että ei sitä nyt tarvii nälkeleillä enää jäähdyttää tätä autoa. Taittaa parempi olla mieluummin lämmittää sitten, jos johonkin lähtee. Jees. Semmonen tapaus tämä. Tää penkki tosiaan vaihettiin tota siitä varaosa-autosta, ja tämähän oli niin kuin uusi tää penkki siellä niitten alla, niitten penkin suojuksien alla. Että ihan yllättävän hyvä. Tämä on niin kuin uusi tää penkki. Että se toinenkin voisi olla asiallista vaihtaa. Tosin tuo on vähän kovempi tuo penkki, että minun pitää ensin kokeilla, miten se osuu tuohon minun kippeeseen jalakaan. Että kannattaako sitä nyt vaihtaa vai ei. Se pitää kahtoa. Joo. Retkuiluauto on nyt melkoisen valmis. On vielä porukka täydessä touhussa. Piikelluilee tuolla. Ja täällä ollaan vissiin matoja ehtimässä. Nyt on satanut vettä ja Artsi on täällä myltänyt, niin ei se nyt tässä ole kaivannut. Vähän myllännyt. Kanat on myllänneet nyt. Voi kun sieltä matoja löytyy. Niin. Onpa mukava. Kyllä, sitä vaan matoja näkyy olevan. Onko siellä matoja? Niin. Voi että miten hauskaa. Kastematoja. No ne on herkkiä. Ne on herkkua. On ne hyviä. Hyviä ne on. Tuollakin minä olisin nähnyt yhden madon tuon jaloissa, mutta kun tuo ei huomannut. Ei huomannut. Tuosta pilkistää mato. Minä näen sen. Ei huomannut. Mato oli onnellinen, kun häntä ei huomattu. Niin, onko matoja? Matoja. Kaivakehä. Touhussa näin ne vaan itse hommaa ruokansa. Ei tarvi aina olla antamassa valaamistakaan. Kyllä se on mukava. Reippaita ovat. Niin, on ne vaan aikamoisia nuo tytöt. On ne. Orpon tytöt on melekosia. Ne on. No, mielähän häiritsemästä teitä. Mistä on tommonen tuohon tullut? Hyvänen aika. Onneksi siinä ei ole muuta. No ei se ollut mitään. Ja laitoin teille maitoa, menkähän ottamaan. No pii!
on jotta herkkuva. Pitää lähteä kaatumaan, onko täällä mitään. No, sinne saavat vähän herkkuja. Herkkuja pitää olla kanasille. Kanasille herkkuja. On aika persoja herkulle. Tää munat käy hakemassa. Munat hakemaan. Artsi on vähän siirtynyt tuota paskakassaa. Se on kaivannut tuon navetan tausta. Navetan taustaa kaivannut tuolta. Paskakassaa on siirretty. Ai kun tuli lämpö vielä tästä jostain. Lämpö pakoputkin kohdalta. Vaikka jo jonkun aikaa on tuo seisit tuossa, niin vielä tuli semmoinen mukava koneen lämpö. Pehmyt koneen lämpö. Joo. Sielläpä on munat mukavasti. Mukavasti kellottaa. Kohtahan ne kanat tulee sisälle. Joo, pitää käydä Aila hakemassa sisältä. Kävin tosiaan lavalle. Aila sisältä kaveriksi ja käyvän laittamassa kanoille vielä iltaruuat tuon. No, tuohon niille vielä maitoa vein, niin kyllä ne vähän oli vielä rehujakin. Kyllä ne siinä vielä syöpi jonkun aikaa. Aila meni Artsia vastaan. Joo, ilta pimenee. Pitää lähteä tämän ruokaa tekemään. Ruuan laitto on vielä tässä joutessaan. Keräsin kattilallisen noita marjoja vielä. Aronioita. Niin, kun hiiri karkas siltä. Hiiri karkas. Karkas. Niin, karkas. Se oli paha hiiri. Paha hiiri karkas. Niin, lähdehän sinne. Tuommoisen vielä keräsin noita. Pitäis vielä ehkä keittää ne. Tiedä, keitänkö tänne vai keitänkö huomenna aamulla.